Joo, hyvää iltapäivää vaan kaikille. Eli ensimmäiseksi pitää aina esittää sidonnaisuudet. Eli mä oon kyllä viime vuosina ollut kaikkien firmojen kanssa marjassa, jotka psoriasiksen alueella liikkuu ja lääkkeitä tarjoaa. Ainakin asiantuntijapalveluita antanut, ollut luennoitsijana ja jossakin kongresseissakin käynyt jonkun kanssa ja sen semmoista. Mutta ei ne pitäisi vaikuttaa tämän luennon sisältöön millään lailla. Ihan rehellisiä omia näkemyksiä esitän. Tuossa on vähän, kun te ette mua tunne, niin tämmöistä suppeita työhistoriaa. Eli mä oon toiminut 30 vuotta kahdessa eri keskussairaalassa ihotautien ylilääkärinä. Ja jäin eläkkeelle 2010 syksyllä. Eli on tässä 4 vuotta ollut nyt vaan, että pidän pientä privaattivastaanottoa tässä Tampereella ihopisteessä. Oon kirjoitellut 50 erilaista tieteellistä artikkelia, katsausta, kirjaa, kirjan lukua. Ja olen osallistunut kliinisiin lääketutkimuksiin, erityisesti näillä biologisilla psorilääkkeillä tusinan verran ehkä ja kaikkea muuta. Ja sitten mulla on erilaisia ollut tämmöisiä luottamustehtäviä ihotautilääkärityksen hallituksessa pitkäaikaisesti. Taitaa olla ihan ennätyksellinen jakso suorastaan puheenjohtajana sen oman kolmivuotiskauteni. Ja sitten tämmöisissä eurooppalaisissa järjestöissä luottamustehtävissä, viimeksi EADVn, eli European Academy of Dermatology and Venerologyn boardissa Suomen edustajana sen maksimi 6 vuotta, mitä siellä saa olla. Toiminut sitten muissakin luottamustehtävissä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella ihotautien asiantuntijatyöryhmän puheenjohtajana. On muun muassa tätä psorin käypähoitoryhmää vetänyt ja edelleenkin sitä vedän ja yritämme ensi vuonna saada resursseja ja aikaa, että voitaisiin panna se päivitys ajan tasalla. Eli siinä lyhykäisesti. Ja tänään oli puhe tästä taudista. Tässä on näitä mun hyvän ystäväni Raimo Suhosen erinomaisia valokuvia. Mä en tiedä, miten ne näkyy, kun tämä valaistus täällä. Tämä on kyllä aika ongelmallinen. Pärjäisikö tässä ilman valoa vai? Jos pärjää, niin koitetaan. Vai mitäs toi kuuluu? Ei pärjää. Okei, no sitten täytyy varmaan pitää vaan valot. No niin. Jos välillä käytetään, niin kuvia tarkemmin. Niin. Niin. Joo. No katsotaan. No te taudin tunnette kuitenkin, ettei sen kuvia sinänsä tarvitsisi välttämättä näyttää. Eli tämän esityksen sisältö käsittelee taudin epidemiologiaa, vähän historiaa, suhdetta tähän psoriaasiin, eli psoriin, ja että mistä nyt tauti yleensä johtuu, vähän kliinistä kuvaa, syntymekanismeja, diagnostiikkaa, yhteyksiä muihin sairauksiin ja sitten näitä hoitomahdollisuuksia. Aloitetaan tuosta epidemiologiasta. Tuossa on ikivanha vuodelta 1971 tämmöinen yksi landmark study, Hellgren ja Muubakken Ruotsissa julkaisivat tämmöisen sarjan, 78 potilaan sarjan tätä tautia sairastavia. Vallitsevuus sikäläisessä väestössä oli 0,05% ja näistä 82% oli naisia. Eikä tämä varmaan kaukana ole näistä meidänkään luvuista. Ilmaantuvuudesta varsinaisesti ei oikein löydy mitään dataa kirjallisuudesta, että mikä se suurin piirtein olisi. Mutta ilmaantumisikä on tuo ruotsalainen jakauma on tässä, ja se on aika lailla sama kuin ihan tuoreessa European Academy of Dermatology-lehdessä tulossa olevassa artikkelissa, missä myös ollaan siellä vähän vajaa 50 vuotta se keskimääräinen taudin ilmaantumisikä. No tähän historiaan sitten tämä nimiluettelo, mitä tässä taudista on, erilaisia nimiä on tuosta Hellgren ja Muubakkenin julkaisusta, mutta siitä itse asiassa puuttuu se kaikkein ensimmäinen. Eli ensimmäisenä tämmöisen paikallisen pustulojen psorin kämmenissä jalkopohjissa kuvasi Maximilian Königsbeck, joka oli Münchenissä nuori lääkäri, ja hänen väitöskirjansa käsitteli tätä. Siinä oli itse asiassa kyllä vain 3 potilasta. Ja ne oli semmoisia aika vaikeita tapauksia, joista mulla ehkä on yksi esimerkki näyttääkin, mutta kuitenkin tämä oli se ensimmäinen joka tämän on kuvannut, ja nämä muut tulee sitten perässä. Aika paljon vuosien varrella on puhuttu, Barber Königsbeck on ollut siellä eponyyminen takana, ja sitten myös tämä Andrewsin pustulainen bakteriidi oli pitkään ja monien suosiossa, ja muun muassa munkin opiskeluaikani 70-luvun alussa, niin sikäläinen professori
puhuu Andrewsin pustuloivasta bakteriidista, eli käytti sitä nimeä. Nykyään, kun katselee kirjallisuutta, niin suurin osa ehkä puhuu palmplantaarisesta pustuloivasta psoriaasiksesta, ja tämä on ehkä vähemmistönä tämä nimi mitä maailmalla kirjallisuutta katsoo, ja tästä herää tietysti se kysymys, että mikä se suhde siihen psoriin on, että onko tämä psoria vai eikö tämä ole psoria. Ja sen takia mä tässä käyn sitä puolta vähän läpi. Ensiksi otetaan ihan tämä WHO ja meillä käytössä oleva tautiluokitus ICD-10, jossa L40 on psoriaasisryhmä. Anteeksi, että menee ohi. Psoriaasisryhmä, ja siellä on sitten erilaisia psorityyppejä. Siellä on L40.3 on sitten tämä teidän tauti yhtenä muiden psorityyppien joukossa. Siellä on kaksi muuta märkärakkuloiva psorityyppiä. On tämä yleistynyt märkärakkuloinen psori, tämä von Zumbuschin tauti, ja sitten Hallopoon akrodermatitis continua. Et siellä on kolme pustuloivaa psorityyppiä, sitten on tämä tavallinen läiskäpsori, visarapsori, nivelpsori ja sitten on muu psori ja määrittämätön psori. Eli tämä on se tautiluokitus. No niin, eli me paljon on nykyään viime vuosina on ryhmitelty tautia vähän sen mukaan, mitä International Psoriasis Councilin isot herrat, tärkeät ja viisaat herrat, vuonna 2007 julkaisi tämmöisen psorin fenotyyppien, eli ilmiasujen mukaisen klassifikaation, ja he tuli siihen, heidän tavallaan kantansa oli, että tämä palmaplantaarinen pustuloosi olisi erillinen psorista, ja he vetosi nimenomaan tämän suomalaisten, englantilaisten ja ruotsalaisten isoon geenitutkimukseen, jonka Kati Kainu, oma suku Asumalahti, muiden kanssa julkaisi vuonna 2003, jossa tutkittiin näitä geenejä, ja siinä yhteenvetona tämä tutkimus osoittaa yksiselitteisesti, että läiskäpsoriaasi ja pisarapsoriaasi eivät geneettisesti ero toisistaan tämmöisen PSORS1-assosiaation suhteen, kun taas PPP on niistä erillinen geneettinen kokonaisuus. No tähän kritiikkinä voi kyllä sanoa, että itse asiassa läiskäpsoriaasi jakautuu kahteen osaan, niin kuin ehkä tiedätte, on tämä nuoremmalla iällä puhkeava psori ja on tämä vanhemmalla iällä puhkeava psori, raja suurin piirtein 40 vuotta. Ja tämä yli 40-vuotiaalla puhkeava psori, se myöskään ei assosioidu tähän PSORS1, eli siihen, jonka todennäköisesti on se HLA-CV6-antigeenityyppi, on se siellä se geeni. Mutta mä lyhyesti näytän teille nyt näitä eri psorityyppejä tästä. Eli tämä pisarapsori, kuttaitapsori, on tämä tyypillinen nuorella iällä anginan jälkitautina puhkeava, nopeasti paraneva eruptio. Iholle leviää hyvin nopeassa tahdissa tuommoisia muutamasta millistä senttiin suurin piirtein läpimitalta olevia läiskiä. Ja tämä on semmoinen tauti, että tämä paranee yleensä itsekseenkin pois muutamassa kuukaudessa. Tavallaan sitä hoidetaan valohoidolla tai yleisemmin valohoidolla, ehkä kortisonivoitilla, varsinkin jos vähän kutia, mutta tästä tiedetään, että tämä paranee useimmilta ilman hoitoakin pois, ja joiltakin se paranee niin pois, ettei se tule koskaan takaisin, joiltakin se on 10-15 vuotta pois, ja joillakin se suoraan jatkuu tämmöisenä tavallisena läiskäpsorina, joka on täällä 40.0 tässä. Ja ennen vanhaan saatettiin tätä tämmöistä pieniläiskästä psoria. Toisilla se psori on jatkuvasti tämmöinen aika pieni läiskä, niin sitä saatettiin kutsua pisarapsoriksi. Ja edelleenkin jotkut voi kutsua pisarapsoriksi kroonista tämmöistä, mutta se ei ole pisarapsori. Tämä nykyinen käsitys on, että se pisarapsori-nimi rajoitetaan ainoastaan siihen streptokokki-infektion jälkeiseen eruptioon, joka häipyy nopeasti pois. Ja tämmöinen pieni läiskäinen plakkipsori, se on vain pieni läiskäinen plakkipsori ja sitten on iso läiskäinen plakkipsori, mutta se on tavallaan samaa ryhmää. Sen tavallisin tosiaan on tämä kyynärpäissä, polvissa, säärissä ynnä muilla esiintyvä muoto. Ja sitten on hiuspohja on yksi tämmöinen tyyppipaikka. Ja sitten on tämmöisiä erityisalueita, niin kuin kasvot, joka yllättäen on lapsuusien lastenpsorissa semmoinen tavallinen esiintymispaikka. Aikuisilla oikeastaan aika harvinainen, mutta lastenpsori aika usein kukkii kasvoillakin.
sitten nämä taivealueiden sorit, eli pakara, vako, peräaukon ympärys, rinnan alus, tämmöiset hautuvat taipeet. Tämä on yksi oma, käytän nimeä psoria, siis inversa, mutta se on läiskäpsori siinä, kun kyynärpäänkin läiskäpsori. Se on vaan erilaisella alueella. Ja sama koskee sitten, on olemassa kämmenissä ja jalkapohjissa läiskäpsori, semmoinen, joka ei märkärakkuloi näkyvästi koskaan, mutta on kroonisesti, ja joillakin ei ole missään muualla sitä kuin kämmenissä ja jalkapohjissa, mutta se ei pustuloi, vaan se on tämmöinen ulkonäöltäänkin tämmöinen tyypillinen läiskäpsori. No sitten mennään siihen L40.1, siellä on tämä yleistynyt märkärakkulainen psoriasi, jonka Leo Ritter von Trumbusch kuvasi vuonna 1910. Hän oli Viinin professori ja hän itse asiassa siirtyi Müncheniin sitten ja oli muun muassa tämän Maximilian Königsbeckin, kun Königsbeck nuorena lääkärinä väitöskirjaa teki, niin von Trumbusch oli laitoksen esimies ja professori siellä, ja varmaankin hänen märkärakkuloiviin tauteihin kiinnostuksensa johti siihen, että Königsbeck teki sen väitöskirjansa tästä kämmen jalkapohjapustuloinnista. Ja tätä von Trumbuschin tautia, joka on tämmöinen hyvin laaja-alainen, märkärakkuloiva, usein kuumeinen ja suorastaan jopa hengenvaarallinenkin tila, niin tätä on kaksi geneettisesti erilaista alamuotoa. Toinen on semmoinen, jossa ei ollenkaan koskaan läiskäpsoria, on pelkästään tämä pustulointi, jota tulee aika ajoin aina purskahtaa esiin, ja välillä voi olla oireettomia jaksoja. Toinen on sitten semmoinen, missä on sitä tavallista läiskäpsoria myös olemassa, niin kuin tässä PPP:ssäkin on. No sitten on tämä toinen, mikä siellä tautiluokituksessa on L40.2, on tämä akrodermatitis continua halpoa, jonka ranskalainen halpoa kuvasi vuonna 1890. Se on tämmöinen yhden sormen tai muutaman sormen märkärakkulointi, joka usein on siellä kynnen ympäristössäkin ja usein vie sen kynnenkin sieltä mennessään, leviää pikkuhiljaa eteenpäin. Saattaa rajoittua yhteen sormeen tai muutamaan sormeen, aaltoilee vähän omaa kulkuaan. Tämä on tämmöinen yksi, mitä sanotaanko harvinainen, mutta näihin aina joskus törmää. Ja kolmas on sitten tämä kämmenten ja jalkapohjien pustuloisessa palmoplantaaris, joka on siellä tautiluokituksessa psoriaasiksen yhtenä osana. Ja tässä tosiaan osalla potilaista eri lähteissä on 20% tai muuta, niin on psoriaasisläiskiä muuallakin. Onko teillä kellään ollut missään muualla psoriläiskiä säärissä, polvissa tai muualla? Ei ole teidän joukossa, mutta tämmöisiä tapauksia on. Ja tulee vastaan, että osalla voi tähän liittyen olla myös muualla. No sitten on tämä nivelpsori, joka on tauti sinänsä, joka voi ilmetä hyvin monissa erilaisissa paikoissa. Yleensä vähän erilainen kuin nivelreuma siinä, että se ei ole täysin symmetrinen näissä pikkunivelissä, on enemmän kärkijäsenissä kuin näissä rystyssä tai keskijäsenissä. Siinä esiintyy tämmöinen selkärankareuman tyyppinen muoto. Sitten siinä esiintyy tämmöisiä makkarasormia ja varpaita, tämmöisiä daktyliittejä ja sitten tämmöisiä entesiittejä, tällaisia jännetuppien turvotuksia. Tämä akillesjänne on yksi tämmöinen tavallinen paikka, tai toispuolen jalkaterän, koko jalkaterän turvotus. Ja näitä niveloireita, näitä kuvataan myös 20% myös PPP-potilaista. Onko teillä joukossa ketään, jolla olisi? Että löytyy pari, eli siinä yksi pointti lisää siihen, miksi PPP ehkä kuuluu siihen psoripiiriin kuitenkin. No sitten on tämä kynsipsori. Joskus kynsipsori voi olla pelkästään ihmillä psori pelkästään kynsissä eikä yhtään missään muualla. Tyypillisimpiä oireita on nämä pistekuopat täällä kynnessä. Sitten siinä on näitä erilaisia supumaalista kynnen alapuolella kertyvää kakkua ja kynnen irtoamista, semmoista öljyläiskää, valkoisia viiruja, tämmöisiä verenpurkaumia, tämmöisiä viirumaisia verenpurkaumia, ja sitten pahimmillaan tosiaan ne kynnet saattaa mennä kaikki. Niin kun tässä on tämä yksi potilas, joka meillä Lahdessa jolla oli tämmöinen nimenomaan sen tyyppinen tauti, mitä tämä Königsbeck aikanaansa kuvasi silloin. Sitten on tämmöinen erytroderminen koko ihon psori,
joka on taas eri kuin se Kela-erytrodermia, jonka perusteella saa erityiskorvattavuutta lääkkeisiin. Tämä on oikein kunnon vakava tauti. No niin, eli mitä eroa PPP:llä ja PSORilla sitten on? Eli itse asiassa märkärakkulointia on myös tavallisessa PSORissa. Sitä on aina tavallisessa PSORissa, mutta se on useimmiten niin kuin mikroskoopista, että sitä ei paljalla silmällä näe. Eli pustulointi tarkoittaa sitä, että sinne ihoon kertyy näitä neutrofiileja, granulosyyttejä isoina läjinä, pienempinä tai isompina läjinä. Ja tavallisessa PSORissa ne on pienempiä läjiä ja teidän taudissa ne on isompia läjiä. Ja sitten se, mikä on merkittävää, että tässä taudissa se pustulointi alkaa eri paikasta kuin muissa PSORimuodoissa. Ja siitä lyhyesti kans tietoa. Eli jos katsotaan, eikä teidän tarvitse ymmärtää koepalasta histologiasta tai mitään. Tässä on tämmöinen tavallinen PSORin ihomuutos, jossa iho paksuuntuu osin ja sinne tulee nämä dermispapillot hyvin ylös. Mutta tämä kuva pelkästään ei riitä patologille, että se voisi tehdä varmuudella diagnoosi, että se on PSORi, vaan on muitakin tauti, jotka tekee samankaltaisia muutoksia. Se, mitä sinne tarvitaan, että patologi voi varmasti sanoa, että tämä on varmasti PSORi, on se, että sinne tulee näitä neutrofiileja, granulosyyttejä, joita kuvataan herra Kogoin kuvaamina spongiformisina pustuloina ja herra Manron kuvaamina mikroabskesseina. Tämä on se, mikä on niin sanotusti diagnostinen psoriaasikselle. Tällöin patologi voi tehdä diagnoosin, tämä on psori. Mutta se märkärakkuloiva psori, niin siinä on sitten kuva vähän erilainen. Niitä on vähän enemmän niitä neutrofiileja, granulosyyttä. Niitä on sitten isona läjinä siellä. Ja sama koskee myös sitä pustuloisista palmoplantaarista. Mutta pustuloisissa on, tässä teidän taudissa on se ero, että tämä homma sijoittuu tänne hikirauhaskäytävien ulostuloon niin kuin eri paikkaan, missä no, se alkaa eri paikasta, mistä toi tavallinen PSORi. No mistä nämä taudit sitten johtuu, PSORi taikka pustuloosi, niin kuin kaikissa muissakin sairauksissa, oli mikä tahansa sairaus, niin aina taustalla on perintötekijöitä ja aina taustalla on ympäristötekijöitä, niin tässäkin. Ja PSORissa on kuvattu, no tässä lukee 36, mutta nykyisin niitä varmaan 41 alttiusgeeniassosiaatioita osoitettu, jotka jakaantuu erilaisiin ryhmiin, ihon rakenneasioihin, tämmöisen T-lymfosyyttisignalointiin, tämmöiseen signaalin etenemisketjuun, tämmöiseen NF-kappapeen kautta ja sitten antigeeniesittely. Ne on vähän tämmöistä isompaa tiedettä, mutta näistä on tehty laajoja tämmöisiä genominlaajuisia assosiaatiotutkimuksia eri puolilla maailmaa, eri väestöissä, ja tämä HLA-C on se, joka ylivoimassa sieltä nousee kaikkein selvimmin esiin, ja se on nimenomaan tässä alle 40 vuoden iässä ilman tuossa ykköstyypin PSORissa, kun tämä assosiaatio on. Sitä ei ole siinä vanhemmalla jäätapahtuvassa PSORissa, sitä ei ole näissä pustuloivissa PSORimuodoissa eikä tässä PPP:ssä. Mutta tämä on se pisimpään tunnettu varma asia. No sitten on uutta ja on muitakin. Tämä mainittu von Zumbussin tauti, tämä yleistynyt joka puolella pustuloiva tauti, siitä kuvattiin kolme vuotta sitten yksi tunisialainen suku, josta löytyi tämmöisen interleukinin 36 reseptoriantagonistin puutos, ikään kuin sellainen geenimuutos, että sieltä puuttuu jarru tämmöisestä. Tässä on kuvattu solukalvo ja tämmöinen signaaliväylä, joka kulkee. Ja kun tähän lokoseen asettuu interleukinin 36, jota on alfa-beta gamma-muotoa, niin silloin käynnistyy tämmöinen tulehdusreaktiosysteemi, joka kutsuu niitä neutrofiileja, granulosyyttejä sinne paikalle ja niin poispäin. Ja tässä tunisialaisessa suvussa, tai siis normaalisti ihmisellä on siellä tämmöinen jarru, tämmöinen tulppa tässä paikalla, tämä punainen palikka, interleukin 36 reseptoriantagonisti, joka sulkee sen, että sinne ei normaalisti pääse, vaikka näitä vihreitä palikoita tulee aikaa ja menee, niin ne ei pääse tänne, kun tämä reseptoriantagonisti sulkee tämän paikan. Mutta tässä suvussa tätä ei ollut. Ja silloin se pääsee vapaasti, aina kun tätä vihreitä ainetta muodostuu, niin se pääsee laukaseen tämän tulehdusreaktion, ja silloin tulee niitä pustuloita. Tämä oli tämmöinen ihan vallankumouksellinen löydös. Ja tämä tulehdus, mikä tässä
laukeaa, tämä tavallaan kuuluu tämä interleukin 36 samaan ryhmään tämmöisen interleukin ykkösen kanssa, joka on tämmöinen hyvin monissa taudeissa esiintyvä tulehdusreaktioiden käynnistäjä. Ja siihen itse asiassa on olemassa lääkekin, tämmöinen anakinra, kineret kauppanimellä oleva lääke, jota reumataudeissa on pitkäänkin käytetty yhtenä lääkkeenä. Se salpaa sen interleukin 1 reseptorin, joka itse asiassa on, tämä reseptori koostuu kahdesta aineesta, toinen niistä on sama kuin siinä interleukin 1 reseptorissa, sen takia se toimii tässäkin, toimii niin kuin punaisena palikkana estämässä tuota reaktiota, ja se tehoaa tähän yleistyneeseen von Zumbusin psoriin. Eli siitä ilmestyi hyvin nopeasti, julkaisuja alkoi tulla eri puolilta maailmaa, kuinka tämä tosiaan näitä mutaatioita on olemassa. Tuossa on tuo impetigo herpetiformiskin mainittu, se on sama kuin von Zumbusin tauti, mutta raskauden aikana esiintyvä. Tuommoinen vanha nimi. No sitten sieltä ihan hiljan on kuvattu toinen, eli tämä interleukin 36 reseptori antagonistin puutos on vain niillä potilailla, joilla ei ole sitä läiskäpsoria olemassa. Ja ne potilaat, joilla on tämä yleistynyt pustuleopsori ja on sitä läiskäpsoriläiskiäkin, niin niiltä löytyy tämmöinen CAR14-mutaatio, joka tavallaan on tunnettu kyllä, että sitä tavallisessa läiskäpsorissakin esiintyy. Paikallisesta pustuleopsorista, tästä akrodermatitis continua-muodosta, hallupoon taudista, niin siitä se on niin harvinainen, että siitä ei oikeasti kauhean paljon tietoa, mutta että on yksi tapaus kuvattu, missä on tässä interleukin 36 reseptori antagonistissa se vika, sama vika kuin yleistyneessä taudissa. Ja sitten yksi tapaus, missä on julkaistu, että tämä sama anakinra-lääke tehoo tähänkin muotoon, semmoisessa tapauksessa, johon ei asitretiini eikä nämä tuumorinekroosi TNF-inhibiittorit, nämä uudet biologiset lääkkeet tehonnut. Että luultavasti sielläkin löytyy näitä samoja geenivikoja. Mutta miten sitten on pustuloisessa palmoplantaariksen kanssa? Siitä tietoa on varsin vähän vielä. Ihan yksi tuore juttu, joka ei vielä painossakaan, eikä oikeasti julkaistu, mutta kongressissa esitelty, on, että täältäkin löytyy tässä CAR14 tämmöisen kasvaisientsyymiin liittyvässä geenissä virhettä. Et sillain mennään samoihin vähän näiden muiden kanssa. Ja tällä hetkellä, jos näistä interleukin 36 puhutaan, tämä interleukin 36 gamma, sitä oli se alfa, beta ja gamma, niin tämä gamma on kovan kiinnostuksen kohteena syystä, että tässä yksi työryhmä esitteli, olin tässä pari viikkoa sitten Amsterdamissa tämän EADVn kongressissa, siellä oli posteri heillä, että tämä olisi aika spesifinen biomarkkeri psoriaasikselle, eli psoriaasiksesta löytyy aina kohonneita pitoisuuksia sieltä ihosta, tätä interleukin 36 gammaa, ja sitä löytyy myös verestä, ja se on suhteessa psorin vaikeusasteeseen se määrä, kuinka paljon sitä löytyy. Eli se saataisiin toimia jopa tämmöisenä verikokeena korvaamassa muita, millä psorin vaikeusastetta mitataan. Pustuloisista ei ole vielä mitään tietoa, mutta odotetaan mielenkiinnolla, mitä kuuluu. Eli se näistä perintöyksistä menee varmasti yli hilseen, mutta tiedätte, että pikkuhiljaa mennään joidenkin asioiden kanssa eteenpäin ja sieltä löytyy jotakin. Joo. No sitten tämmöisiä psorin ilmaantumisen riskitekijöitä, näitä ympäristötekijöitä, jotka johtaa psorin ilmaantumisen, niin se streptokokkiangina, se on tiedetty vuosikymmenet, 50 vuotta ainakin, että se voi puhkaista sen pisarapsorin. No se voimakas stressi on se toinen asia, että oikeastaan ne kaksi, mitkä on tämmöisiä, jotka tulee esiin erilaisissa, sanotaanko haastatteluissa ja tämmöisissä, että se voimakkaan stressin jälkeen se psori käynnistyy. Mutta sitten on tämmöisiä tilastofaktoja, niin kuin tiedetään, että ylipaino, mitä enemmän se on annosvastesuhteessa, mitä enemmän liikakiloja on, niin sitä suurempi riski on sairastua psoriin. Tupakointi, mitä enemmän askivuosia, niin sitä suurempi riski on. Tosin se on vaan semmoinen 2-3-kertainen muuhun väestöön verrattuna, mutta kuitenkin selvästi suurentunut. Ja itse asiassa nivelpsorissa se on vielä suurempi kuin ihopsorissa se tupakoinnin vaikutus.
Sitten tämä huono suuhammashygienia, parodontiitti, eli siellä tulehdukset näissä hammasvieruskudoksissa. No se osaltaan saattaa liittyä tupakointiin, koska siihen liittyy näitä suutulehdusjuttuja enemmän kuin muulla. Runsas alkoholin käyttö, ja se näkyy kohdistua erityisesti oluen käyttöön eikä muihin alkoholijuomiin. Ja sitten keliakia, Crohnin tauti, haavainen paksusuolitulehdus. Tuo assosiaatio Crohnin tautiin on tiedetty myös 30 vuotta ainakin. Keliakia vasta ihan viime vuosina, josta tuli hyvä Ruotsista tehty tutkimus, missä oli koko Ruotsin kaikissa sairaaloissa, sairaaloiden patologian laboratoriossa tehdyt koepallat, joista löytyi tämmöinen suolistosta tämmöinen villusatrofia, mikä siellä on tyypillistä keliakialle. Katsottiin ne potilaat ja vastaavasti vertailuväestö on moninkertainen määrä. Katsottiin, kuinka psoriin sairastuttiin ja siellä osoittautui, että keliakia oli selvästi psorin puhkeamisen riskitekijä, mutta myös toisinpäin psori saattoi tulla ensin ja se saattoi olla ikään kuin keliakian ilmaantumisen riskitekijä tällä lailla. Ja sitten tämä masennus, tämä tulee aina kans kaikissa esiin, masennus ja ahdistus tämmöiset, että nämä lisää psorin ilmaantumisriskiä. No mitäs PPPstä tiedetään? Tupakointi. Tämä on se suuri synti, jossa sairastumisriski on 74 kertaa suurempi kuin muulla väestöllä. Et jos alkaa tupakoida, niin 74 kertaa suurempi riski kuin muilla saada PPP. Eli se on ehkä se kaikkein voimakkaimmin tupakointiin assosioituva sairaus, mitä on. Taitaa se keuhkosyöpäkin jäädä jälkeen. Mutta näitä on muitakin ihotauteja. On tämmöinen krooninen ihon punahukka. Siinä ollaan kans jossain 5-60 kertaisessa riskissä saada ihon punahukka, jos tupakoidaan. Ja se tupakointi vielä jopa huonontaa sitten niiden sen taudin hoitoon käytettyjen malarialääkkeiden tehoa, että se on jopa siinäkin mielessä paha. Sitten on krooninen käsiekseema. Tiedetään ainakin työperäisestä kroonisesta käsiekseemasta, kun sen ennustetta katsotaan, niin tupakoitsijoilla ennuste on paljon huonompi. Tautia ei saada kuriin sillä lailla kuin tupakoimattomilla. Eli se on monissa sairauksissa ongelma. Tämä on mielenkiintoista. Jostain syystä tässä taudissa naissukupuoli on selvästi vahvasti edustettuna. Tässä jostakin aineistossa tämä 3:1 yhteen, joissakin se on vieläkin suurempi. Jostain syystä naiset sairastuu tähän useammin. Se mikä on mielenkiintoinen on tämä, kun hoidetaan näillä TNF-alfa-esteillä, hoidetaan siis psoriaasistakin, mutta sitähän hoidetaan esimerkiksi Crohnin tautia ja reumasairauksia, niin usein näillä potilailla puhkee tämän hoidon seurauksena, hoidon vaikutuksesta psori tai pustuloosi. Yleensä kansainväliset julkaisut puhuu psoriaasista, koska useimmissa maissa tämä pustuloosi lasketaan samaan ryhmään, mutta että ne tapaukset, mitä mäkin olen nähnyt, niistä ainakin puolet on semmoisia, joissa on tyypillinen pustuloosin taudin kuva. Se psori, mikä puhkee. Ja se itse asiassa tiedetäänkin aika paljon, että mistä se johtuu. Se on tavallaan tämmöinen yin-yang-suhde, tämän TNF-alfan ja interferonien, ykköstyypin interferonien, erityisesti interferoni-alfan välillä. Eli kun me estetään TNF-alfaa, niin se ei pidä tämmöisten plasmasytoidien dendriittisolujen herkkyyttä interferonille kurissa, eli se interferonin vaikutus pääsee läpi ja puhkaisee tämän taudin. Mutta tässäkin psori ja PPP kulkee samassa junassa. No streptokokki angiina tiedetään yhtenä riskitekijänä ja krooninen tonsiliitti. Tämä on erityisesti Japanissa ne vakaasti on sitä mieltä, että heillä tämä on se merkittävin syy. Ja itse asiassa tämä Andrews aikanaan on pustulaisen bakteriidin, eli se on se bakteerilaukaisema yliherkkyysreaktio, että se olisi se siellä takana, niin se on joissakin väestöissä ilmeisesti näillä bakteeriinfektioilla on merkitystä. Ja ei se mahdotonta, etteikö meilläkin. Ja jos tämmöisiä on, niin yleensä kannattaa korvalääkäriä kyllä konsultoida, harkita nielullisuuden leikkaamista pois siinä mielessä. No sitten on nämä hammastulehdukset niin kuin psoriasissakin. Ja keliakia on täälläkin. Ja sitten on näitä suolistomikrobiomin yksipuolisuutta. Siellä on jotakin kanssa, mikä voi olla. No stressistä on aina puhuttu, mutta sitä on aina vähän vaikea mitata ja sanoa, mutta että, niin kuin huomaatte, nämä menee aika paljon yksiin sen kanssa, mitä me psorista tiedetään. No se syntymekanismi, eli niin kuin mä mainitsin, niin siellä syntyy sinne
hikirauhas käytävien suulle. Tässä nyt ei tässä valaistuksessa kyllä näy valitettavasti, mutta tässä kuvassa voidaan ehkä katsoa tätä. Tämä on tämmöinen termoskoopilla otettu suurennuskuva kämmenen ihosta, jossa nämä on niin kuin näitä sormenjälkiä, nämä raidat täällä näin. Ja nämä rakkulat, pienet vesirakkulat, mitä tänne syntyy, ne syntyy. Siinä on niin kuin siis harjanteita ja laaksoja, nämä viivat on niitä laaksoja ja nämä välit on harjanteita. Nämä rakkulat syntyy aina näihin harjanteisiin, eikä sinne laaksojen pohjalle. Alkuun on kirkkaita ja sitten sinne tulee niitä neutrofiilia, granulosyyttejä. Ja se todella on osoitettu, että ne vesikkelit sijaitsevat niin kuin tässä hikirauhastiehojen ulko-osassa. Eli nämä ekriiniset hikirauhat, ne on täällä ihon, verinahan ja subkutaanisen rasvan raja-alueella ja sieltä se käytävä kiemurtelee tänne. Ja tässä se itse asiassa kiemurtelee spiraalimaisesti korkkiruuvin tavoin tuosta sarveiskerroksen läpi, mikä tässä kuvassa ei näy, mutta tässä se näkyy. Eli tässä on parikymmentä vuotta sitten Heili Hyry, tyttö nimeltä Anttila, tutkivat näitä asioita ja tässä on interleukiini 8 väriä, jos interleukiini 8 on semmoinen ehkä voimakkain näitä neutrofiileja paikalle kutsuva tulehdusvälittäjäaine, niin sitä on osoitettu tässä nimenomaan tässä hikirauhaskäytössä, joka tässä kuvassa se siis kiemurtelee tällä lailla tästä läpi, niin siellä syntyy sitä interleukiini 8, joka kutsuu sitten nämä neutrofiilit sinne, tekee niitä pustuloita. Ja se, mitä ruotsalaiset löysi, on, että siellä on tämmöisiä alfa-7 nikotiiniasetyylikoliinireseptoreita, jotka niin kuin pustulaisen palmuplantaariksen tapauksessa värjäytyy hyvin voimakkaasti vasta-aineella sille. Ja tämä niin kuin paljon selittää sitä, että miksi tupakointi ja nikotiini on tälle pahasta. Eli siinä on jotakin perinnöllisiä alttiita tekijöitä. Ja sitten joku muut ulkoiset tekijät, se tupakointi, ne käynnistää niin kuin tämmöisen normaalista poikkeavan immuunireaktion ilmeisesti just tätä reseptoria kohtaan, mikä tämän homman panee käyntiin. Eli sinne muodostuu tosiaan niitä märkärakkuloita lopulta. Alkuun se on kirkasta nestettä, jossa on hyvin vähän soluja, sitten sinne tulee näitä märkärakkuloita, jotka sitten näkyy silmällekin. Ja sitten siihen jää jäljelle, se tavallaan on sen käynnistysvaihe, siihen jää jäljelle tämmöinen krooninen aaltoileva immunologinen tulehdussairaus, jossa on paljon samoja piirteitä tavallisen psoriasiksen kanssa. Ja siihen, sen taudin aktiviteetti sitten vaikuttaa oikeastaan kaikenlaiset tekijät elimistössä, ihan paikallisesti tekijät, jotka aktivoivat immunologisia tulehdusreaktioita ja sitten systeemiset tekijät. Eli erilaiset pienet ihovauriot, hiertymiset, hankautumiset, halkeilut, mikrobifloran muutokset, kemialliset ärsytykset, tämmöiset voi käynnistää sitä aina uudestaan. Ja sitten koko elimistössä stressi. Siellä on tämä immuunijärjestelmä ja hermosto on hyvin tiiviissä yhteydessä keskenään, on ihan tavallisessa psorissakin. Selvät mekanismit tiedetään, nämä yhteydet, miten ne pelaa. Ja infektiot ja tulehdusreaktiot esimerkiksi suolistossa, niin kyllä täällä väylät on, jotka sitten voi tätä hommaa käynnistellä. No mennään sitten diagnostiikkaan. Eli lääkäri tekee ylästän taudin diagnoosin kliinisen kuvan perusteella. Siinä ei oikeastaan mitään muuta tarvita, kun tämmöisen näkee, niin tietää, että se on. Sehän on tyypillistä, on täällä jalkapohjassa, täällä jalkaholvien alueella, kämmenissä ehkä tämä niin sanottu hypoteenar, tenar, mutta joskus sitä voi olla ihan villisti missä vaan. Jalkaterissä se usein reunalta nousee sinne ylös jonkun matkaa. Kuvaan saattaa vaihdella aika paljon. Ja silloin kun on tämmöinen lievä tapaus, jossa just sillä hetkellä ei ole märkärakkuloita näkyvissä, niin lääkäri voi miettiä, että onko siinä sienitaudin mahdollisuus olemassa ja ottaa sieninäytettä. Joskus voi tulla kyseeseen, että jos on kädessä jossain alussa jotain kontaktia johonkin työvälineeseen tai muuhun, että pitääkö tehdä tämmöisiä kosketusallergia-epikutaanitestejä, mutta että pääsääntöisesti tämän taudin diagnoosiin ei tarvita mitään tutkimuksia, eikä sitä tämän taudin syytä ei millään tämmöisellä tutkimuksella ole löydettävissä. Ja tosiaan osalla potilaista voi olla näitä tavallisen psorin tyypillisiä läiskiä muilla ihoalueilla.
kynsimuutokset ei nekään ole harvinaisia, eli niitä psoriotyyppisiä kynsimuutoksia, niitä esiintyy myös jonkunmoisella prosentilla tätä tautia sairastavista. Ja sitten näitä niveltulehduksia, eli nivelpsoriin viittaavia oireita myös. No sitten on olemassa koko joukko tämmöisiä pustuloivia oireyhtymiä, joissa on näitä erilaisia geenivikoja, eli on tämmöinen SAPHO esimerkiksi, jossa on akne ja osteiittia ja pustuloosia ja semmoisia. Siellä on monenlaisia oireyhtymiä olemassa, jotka silloin, jos potilaalla on monenlaisia vaivoja, niin lääkärin on hyvä pitää mielessä, että joskus voi olla tämmöinen harvinainen oireyhtymä, jossa yhdistyy tämä pustuloosi yhtenä osasena. No sitten näistä liitännäissairauksista. Te olette ehkä kuullut, että psoriin liittyy kaikenlaisia liitännäissairauksia, näitä sydänverisuonitauteja ynnä muuta sellaisia. Niin tässä on yksi tuore julkaisu, itse asiassa vasta sähköisesti julkaistuna, on tulossa painoon vasta myöhemmin, missä on Becher ja kumppanit. Mä en nyt muista, mistä tämä aineisto oli kotoisin, että onko tämä jotain näitä Britannian elektronisia tietokantoja vai miten saattoi olla näin. No joka tapauksessa tässä prosenttiosuus potilaista, kellä on, tässä on kardiovaskulaari sydänverisuonitaudit, eli iskeen, eli koronaaritauti, melkein 25%, verenpaine melkein 40%, rasva-aineenvaihduntoja melkein 50%, krooninen obstruktiivinen keuhkojuttu, mikä paljon siihen tupakointiin tietysti assosioituu. Sitten sokeritauti, diabetes, yli 10%, hypotyreoosi, 8%. Eli aika paljon, aika korkeitakin prosentteja, onko se väärä suunta. Ja sitten eteenpäin, sieltä löytyy sitten näitä suolistotulehdustauteja, keliakia, yksittäistapauksia. Depressio, kattokaa, melkein 30%. Itse asiassa aika paljon samoja, mitä psoriin tiedetään liittyen. No tässä on yksi, nämä on nyt sitten englanninkielisiä, en tiedä kuinka paljon englantia osaatte lukea, mutta tässä on yksi iso tutkimus Amerikasta, tuore tutkimus, tämänvuotinen. Palmoplantaarinen psori assosioituu suurempaan elämänlaadun heikkenemiseen verrattuna keskivaikeeseen tai vaikeeseen läiskäpsoriin. Tämä on sikäli ikävä tai hassu tutkimus, että tässä on samaan läjään lätkästy palmoplantaariseen psoriin sekä PPP että tavallinen plakkipsori täällä. Ne on pantu samaan, ei ole erotettu. Se on sen tutkimuksen heikkous. Siinä osoitettiin kuitenkin, että tämä vaikuttaa, heikentää elämänlaatua paljon enemmän kuin tavallinen keskivaikea tai vaikea läiskäpsori. Kun tämä on tietysti aika tärkeitä paikkoja ihmisen toiminnan kannalta ja näkyviä paikkoja. Tässä on mielenkiintoinen tutkimus viime vuodelta. Tämä on Itävallan ja Italian yhteistöitä, Brunasso ja kumppanit, että kliininen ja epidemiologinen vertailu potilaiden kesken, joilla on palmoplantaarista läiskäpsoria, siis sitä ilman pustulointia, ja sitten tämän pustuloivan taudin, eli näiden vertailua. Ja mitä he löysivät? Onko väärä suunta? No niin, en tiedä näkyykö nämä, kyllä ne varmaan näkyy. Eli siellä oli 51 potilasta, joilla oli tämmöinen palmoplantaarinen läiskäpsori ilman pustulointia ja sitten 39 PPP-potilasta. Ja ikä oli varsin samanlainen, keski-ikä siinä 56-57 vuotta. Sukupuolijakauma, täällä oli 2/3 naisia, täällä oli 2/3 miehiä. Eli itse asiassa tavallisen läiskäpsorin kanssa, kun mennään sinne vaikeiseen, keskivaikeiseen vaikeiseen läiskäpsoriin, niin niistä on kaikissa tutkimuksissa 2/3 on miehiä. Vaikka keskimäärin psori, kun otetaan ne kaikki lievätkin tapaukset mukaan, niin sukupuolieroa ei juurikaan tiettävästi ole, mutta ne vaikeat läiskäpsorit, ne on jostain syystä miehiä, 2/3. No, tässä taudissa on naisia, tässä on ero näiden tautien kesken. Taudin kestoaika lähes samaa luokkaa. Puhkeamisikä, psorin yleinen puhkeamisikä keskimäärin on siellä 40
lukemissa. Eli ennen vanhaan puhuttiin, että se on se nuoruus, siellä se psori puhkee, niin eihän se pidä paikkaansa, se on se nuoruusien psori, joka silloin puhkee, mutta itse asiassa tämä vanhemmalla iällä puhkeava psori on jopa hieman tavallisempi. Ja keski-ikä on siellä meidänkin suomalaisessa aineistossa on siellä yli 40 vuoden. Sama tässä ollaan 4-50 välissä. Positiivinen perhehistoria, että perheessä aikaisempia muita tapauksia. Kolmanneksella potilaista, tässä vähän vähemmän. No sitten on tämä tupakointi. Tässä ei ollut niin isoa tupakointiprosenttia, että ne oikeastaan vaan oli vähän enemmän tupakoitsijoita täällä. Kun me tiedetään, että psoriaatikoistakin tupakoi suurempi osa mitä muusta väestöstä, että siellä se on ongelma. No sitten tässä on kynsi ilmentymä. Psoripotilailla yli 60%, PPP-potilailla 42%. Niveltulehdukset. 25%, 25% kummassakin, ei mitään eroa. Sitten nämä niin sanotut liitännäissairaudet, niin tässä on näitä kardiovaskulaaritauteja, verenpaineita ynnä muita, niin 13 autoimmuunisairauksia, näitä tyreoideja juttuja löytyy kummastakin, Crohnin tautia löytyy kummastakin. Eli hyvin paljon kaikenlaista. Ja tämän porukan johtopäätös, joka on tässä englannin kielellä, mutta minä koitan selittää teille suomeksi, niin että me emme pystyneet löytämään merkitseviä eroja PPPn ja palmoplantaarisen läiskäpsorin välillä koskien esitietoja, liitännäissairauksia, ja meidän datamme niin kuin viittaa siihen, että näillä on hyvin läheinen suhde, eli ei pystytä oikeastaan niin oikeasti niin kuin erottamaan. Eli tämäkin viittaa siihen, että kyllä se PPP sinne psorin piiriin kuuluu. Väärä suunta. No mennään siihen hoitoon, joka teitä tietysti kiinnostaa. Eli aloitetaan elintavasta. Eli se tupakoinnin lopettaminen, se kannattaa aina. Tässä on oikeastaan ainoa kunnon aineisto, mikä on tutkittu ja julkaistu, tämä ruotsalainen Mikaelsson ja kumppanit, 2006 julkaisema aineisto Ruotsista, jossa ne sai vain 34-63 potilasta suostu yrittämään tupakoinnin lopettamista ja osallistui tähän tutkimukseen. Ja niin kuin näkyy, niin tupakoinnin lopettamisen jälkeen oireita oli hyvin paljon vähemmän, eli siinä menee vaan se kuukausi, ja tässä on kuuteen kuukauteen asti tämä. Ja se tapahtuu hyvin hitaasti, se paranemista on odotettavissa tapahtuu. Et kyllä se kannattaa lopettaa se tupakointi. Tässä yhteydessä en malta olla ottamasta noin, niin kuin sanotaan vanhana tupakoinnin vastustajana esiin, mielenkiintoista paperia, joka ilmestyi tässä syyskuussa. Tämä maailman arvostetuin yleislääketieteellinen julkaisu, New England Journal of Medicine, 200-vuotisjuhlanumerossaan otti erikoisartikkelin tästä tämmöisten neurofysiologien Erik ja Denise Kandelin töistä niin kuin nikotiinin, sanotaanko molekulaarinen tausta sille, miksi nikotiini toimii tämmöisenä porttina muihin huumeisiin. Eli se on epidemiologisesti selvä fakta, että harva aloittaa kannabista tai kokaiinin käyttöä, ellei ne ole tupakoinut tai ne ei jää kiinni koukkuun niin helposti. Eli se tupakointi on tässä tämmöinen portti. Ne on tehnyt erilaisia itse asiassa lähinnä hiirikokeita, missä ne on osoittanut, että miten se mekanismi toimii, että se nikotiini ikään kuin jättää helpommin sitten koukkuun. Ja tuossa lopussa he esittää tästä näistä sähkötupakoista, että ottavat kantaa siihenkin, että toki niitä voidaan ja niiden paikkakin on siellä käyttää apuna tupakoinnin lopettamisessa, mutta että kyllä sitä saatavuutta pitäisi rajoittaa, koska se on yksi keino saada ihmiset tähän nikotiinikoukkuun ja keino saada heidät sitten eteenpäin näihin pahempiinkin koukkuihin, että sekin, se pitäisi lainsäätäjän hoitaa kuntoon. Että periaatteessa pitäisi pyrkiä siihen, niin kuin varmaan Suomessa pyrkimys onkin, että muutama vuosikymmenen päästä oltaisiin tupakattomassa yhteiskunnasta. Kun saataisiin lapset
olemaan aloittamatta tupakointia, koska kukaan täysjärkinen aikuinen yli 25-vuotias ei ala tupakoimaan normaalisti, vaan se on siellä lapsuusiässä, missä se kaveripiiri vie mennessään. Joo, no sitten tähän hoitoon. Ihan tältä vuodelta on ilmestynyt tämmöinen systematisoitu katsaus ja näyttöön perustuva hoito, ja on annettu vähän tietysti eksperttimielipiteitäkin. Olin käyty läpi kaikki kirjallisuus, mitä tästä on kirjoitettu, tai kun oli tutkimuksia, 675 tutkimusta, niin kuin aina, niin sieltä suljetaan sitten erilaisia tutkimuksia pois, ja mukaan otetaan vaan semmoiset niin sanotut satunnaistetut, kontrolloidut tutkimukset, jossa on joko lumekontrolli, lääkekontrolli tai joku toinen lääke, kahta hoitoa keskenään verrataan. Satunnaistetut, kontrolloidut tutkimukset, ne on ne, joiden perusteella saadaan tieteellistä näyttöä, että joku hoito toimii ja joku ei. Ja tässä ensin tauti ilman nivelpsoriaasia, niin ensisijainen hoito on paikallinen, vahva tai erittäin vahva kortikoidi. Ja tarvittaessa sitten käytetään okluusiosidoksen kanssa. Ja meillä se erittäin vahva kortikoidi on suomeksi Dermovaat, kauppanimellä oleva tuote. Ja nämä vahvat on, mitä näitä on, Bemetson, Celestoderm, Betnovaat, Elokon, Diproleen, tämmöisiä. Eli se on se ensisijainen hoito. Toissijainen hoito olisi heidän näkemyksensä mukaan sitten asitretiinin ja valohoidon yhdistelmä, josta re-puva, eli asitretiini yhdessä puvahoidon kanssa on tehokkaampi kuin asitretiini yhdessä UVB:n kanssa. Mutta näytön aste näissä kaikissa on vain luokkaa B, eli ihan A-luokan näyttöä ei ole, mutta kuitenkin. Ja jos tätä yhdistelmää ei voida käyttää, niin sitten jompaa kumpaa syödään pelkkää asitretiinia tai annetaan pelkkää valohoitoa, niin kun asitretiini on sikiövaudet aiheuttava lääke, ettei sitä voi kaikille antaa, jos aikomus ylipäätään on lapsia vielä tehdä, niin asitretiinia ei yksinkertaisesti pidä antaa. Ja sitten se kolmannella sijalla on sitten nämä muut, on se siklosporiini, josta on ihan hyviä Suomessa suomalaisiakin tutkimuksia, Erkon, Pekka ja Reitama ryhmä tehnyt, että se periaatteessa toimii. Ja metotreksaatti, josta tutkimuksia on vähemmän, mutta joka sekin toimii ja on paljon harmittomampi lääke ja sopii paljon paremmin pitkäaikaishoitoon kuin siklosporiini tai asitretiinikaan. Eli metotreksaattia ei kannata unohtaa. Sitä vaan pitää annostella kunnolla. Eli metotreksaationgelma on se, että esimerkiksi Britanniassa ne teki valtavan tutkimuksen 10 vuoden aikana nivelpsorin hoidosta metotreksaatilla. Ja jonka lopputuloksia ei se, että ne ei pystynyt osoittamaan, että se auttaa yhtään mitään. Ja syy oli yksinkertaisesti siinä, että ne annosteli sitä alkaen hyvin pienestä 5 mg viikossa pikkuhiljaa nostaen, ja ne ei päässyt niin pitkään, että ne olisi saanut tulosta. Kun tämän hetken käsityksen mukaan metotreksaatti pitää alkaa suoraan 15 mg kerralla ja nostaa parin kuukauden päästä 20 mg, eli se teho, ja harkita sitten jopa sitä pistettävää metotreksaattia, jos ei siedetä. Se pistettävä on aina tehokkaampi ja sillä lailla sitä tehoa saadaan niin kuin kontrolloidussa tutkimuksissa myös metotreksaatilla ja sitä saadaan myös PPP:ssä osalla potilaista. No sitten jos on se niveltauti siellä mukana, niin ensisijainen hoito se paikalliskortikoidi ja tuleskipulääkkeet siihen niveliin ja paikalliskortikoidia tietysti voidaan niveliinkin pistää, kun on niitä tulehtuneita niveliä. Toissijainen hoito tässä siklosporin tai metotreksaatti, se asitretiini ei auta niveltautiin yhtään mitään, niin silloin ilman muuta jompikumpi näistä. Ja kolmannella sijalla on sitten nämä pistettävät kalliit biologiset lääkkeet, jos niveltauti on riittävän vaikea, että niihin on kelakorvattavuus saatavissa. Mutta näissä on tutkimusnäyttö on vähäinen, eli tämä on enemmän tämmöistä expert opinion tasoa, eli asiantuntijan mielipidetasoa. No sitten on tämmöinenkin hoito olemassa, jonka he tuossa julkaisussa esittivät, mutta eivät tuohon sijoittaneet, koska siitä on vain 5 tutkimusta. Tämmöinen eksimer, laser tai valohoito, jossa on 308 nanometriä aallonpituudella. Annetaan hyvin isoja annoksia valoa, paljon isompia annoksia, mitä normaalissa valohoidossa, tämmöinen kunnon kärrytysannoksia. Mutta Suomessa näitä laitteita ei ole muualla kuin Lahdessa, eli muualla ei tämä hoito tule kyseeseen. Mutta Lahdessa lahtelaiset voi saada sitä, jos haluat kokeilla, jos siellä suostaan antamaan. Mutta nämä kaikki tutkimukset osoittavat, että sillä on vaikutusta, eli yli 70% parannemis,
paranemista, niin kyllä sillä selvästi vaikutusta on. Mutta pitkäaikaistulokset puuttuu. Sitten toinen tämmöinen hyvä paperi on 3 vuoden takaa Uli Mrowitz ja Peter van der Kerkhove, kaksi tämmöistä tunnettua tutkijaa ja professoria, kirjoitti artikkelia. Heillä nämä suositukset oli, että potilaalle on syytä suositella tupakoinnin lopettamista ja osallistumista tämmöisiin lopetusohjelmiin, jos se muuten onnistuu. Mutta se vaikutus ilmenee niin kuin vasta kuukausien jälkeen, mikä sillä on, että siinä menee pitkästi aikaa. Sitten jos näitä nielutulehduksia on, niin korvalääkärin konsultaatio, että kannattaisiko leikata ne tonsillat pois. Ja sitten näitä, jos vähänkin oireita on, niin kilpirauhaskokeet kannattaa tarkistaa. Ja sitten jos on vähänkin oireita tai suvussa keliakiaa, niin näitä vasta-ainetutkimuksia keliakian suhteen kannattaa myös harkita. No sitten tässä olisi yksi vaihtoehto lisää. Tämmöinen aine kuin alitretinoini, joka on myös tämmöinen retinoidi, mutta erilainen kuin asitretiini tai akneen käytetty isot retinoini. Eli tämä sitoutuu niiden äsken mainittujen tapaan näihin RAR-reseptoreihin, mutta tämä sitoutuu myös semmoisiin RXR-reseptoreihin, joilla on sitten ihan erilainen vaikutus. RXR-reseptoreihin sitoutuva yksi retinoidi on lymfoomissa käytössä, semmoinen beksaroteeni muun muassa. Niin sveitsiläiset julkaisivat tämmöisen pienen potilassarjan, 7 potilasta, palonplantaarisen Pasin arvo hyvin voimakkaasti parani, tämmöinen visual analog scale kutina parani selvästi, kipu nämä parani selvästi. Eli tällä lääkkeellä saattaisi hyvinkin olla vaikutusta. Ja mä tiedän, että tämän lääkkeenhän nykyisin markkinoi GSK-niminen lääkefirma, aikaisemmin oli Basilea, niin tämä lääkeyhtiö on tehnyt tällä aineella, ehkä näiden tutkijoiden aloitteesta, niin pienimuotoisen satunnaistetun lumekontrollin tutkimuksen, kun toi sarja oli siis vaan tämmöinen hoitokokeilu ilman kontrollia, joihin ei koskaan pidä uskoa liikaa. Mutta tässä on tehty nyt kunnon lumekontrolloitu tutkimus, 2 potilasta saanut lääkettä, 10 potilasta saanut lumetta, katsottu mitä tapahtuu. Tutkimus on päättynyt tänä vuonna, tuloksia ei vielä julkaistu. Me Amsterdamissa kysyin firman tutkimuspuolen edustajalta, että olisiko niitä tuloksia tiskin alta edes saatavissa tai jotain, mutta ei kuulemma vielä ollut, mutta lupas lähettää sitten, kun lupas ottaa yhteyttä, kun tulee. Tuossa on se tutkimuksen numero kansainvälisissä rekistereissä. Eli tästä saattaa olla yksi, tämä on Toctino kauppanimellä oleva lääke, joka käytetään kroonisen ekseeman hoitoon 3 kuukauden kuurina tavallisesti, antaa pitkäaikaisen vaikutuksen. Sillä on omat haittavaikutuksensa kanssa, ettei ihan helppo eikä ihan halpakaan lääke, mutta ihan mielenkiintoinen yksi vaihtoehto. Kapseleita suun kautta. Ja sikiövaurioita aiheuttaa ja näin poispäin, ettei kaikille sovi ja tällä lailla, mutta ihan mielenkiintoista. Tässä on kuvia heidän julkaisusta, jotka tässä valossa ei tietenkään näy, mutta selvästi tauti on lievittynyt, ei se ole kokonaan hävinnyt. Tässä on potilas, jolla on ollut oireita myös kyynärpäiden seudussa, ne on siistiytynyt. Eli jotakin vaikutusta kuitenkin. Mutta odotellaan tämän lumekontrolloidun tutkimuksen tuloksia. No sitten biologiset lääkkeet. Tämä äsken mainittu anakinra, jolla tämä yleistynyt von Trumbusin pustuleva tauti dramaattisesti paranee, niin sieltä löytyy yksittäistapauksia, jokunen, tämä on tältä vuodelta, missä on saatu osittainen paraneminen, osittaista paranemista tällä anakinralla, mutta ei tämmöistä ihan dramaattista vaikutusta. No sitten nämä anti-TNF-alfa-lääkkeet, joita siis tavalliseen psoriin käytetään, joita on tämä infliximab eli Remicade, sitten on tämä etanercepti Enbrel ja Humira, niin näistä on tapausselostuksia, pieniä potilassarjoja, että se teho se hoito, mutta siihen yleensä tämän taudin kanssa ei Kelalta korvattavuutta tahdo saada, eli varsinkaan sillä PPP-diagnoosilla ei saa, eli parempi on käyttää
palon plantaarisesti pustuloa ja psoriasis diagnoosia, semmoinen voi mennä paremmin läpi, jos ei varsinkin oireet, jos on muualla. Tässä on tämä meidän yksi lahtelainen potilas, jolla oli tämmöinen, sanotaanko sen tyyppinen pustuloivapsori, kun tämä Königsbeck aikanaan 1917 julkaisi näitä erittäin vaikeat laaja-alaiset pustuloinnit. Tämä on joskus infliximab-lääkityksen ensimmäisellä kontrollikäynnillä muistaakseni otettu, jolloin se oli jo lievittynyt jonkun verran, mutta tämä vei kynnetkin mennessään ja tosiaan kokonaan nämä kämmenet ja jalkapohjat aivan semmoisessa kunnossa, ettei ole tietenkään mitään töitä pystytty tekemään. Tälle potilaalle me saatiin kelakorvattavuus niin kuin näille lääkkeille ja päästiin näitä TNF-alfa-estäjiä käyttämään. Mutta se täytyy mieluummin sitten ehkä puhua palmoplantaarisesta pustuloista psorista. Ei ne siellä Kelassa ymmärrä näitä psorialatyyppejä. Että itse asiassa nämä lääkkeet, nehän on rekisteröity ja hyväksytty pelkästään läiskäpsorin hoitoon, mutta kyllä me saadaan, jos on erytroderminen psori tai yleisesti pustuloiva psori, niin kyllä ne läpi on mennyt, ei ne niitä ymmärrä siellä Kelassa sitten näitä alatyyppejä. Jos on vaikea palmoplantaarinen pustuloiva tauti ja näin, niin joskus voi tulla kyseeseen semmoinen, että semmoisenkin saattaa läpi saada korvattavuuden. Okei, no sitten on yksi uudempi lääkeryhmä siinä psorissa, on tämmöinen interleukiini 23-12 blokkaa ja tämmöinen ustekinumabi Stelara-kauppa nimellä on olemassa, joka psoriin teho erittäin hyvin. Itse asiassa teho kaikkein parhaiten siihen nuoruus siellä puhineeseen psoriin, jossa on se HLA-CV6-kudosantigeeni olemassa. Teho on niin paljon kuin niihin toisiin, sekin tiedetään tällä hetkellä. Sen suhteen on tehty ihan hiljattain PPP:ssä tutkimus, tämmöinen satunnaistettu, kontrolloitu tutkimus, ja siinä kävi niin, että PPP ei reagoi tähän lääkkeeseen. Ei kerta kaikkiaan reagoi, ettei mitään eroa lumen lääkkeeseen verrattuna. Mutta sen sijaan he kuvasi kuitenkin sitten siinä, kun otti hyvin tarkkaan, siinä tämä Jim Krueger mukana, joka on New Yorkin Rockefeller-yliopistossa, ylläpitää valtavaa tutkimussysteemiä kaikin nykyään vempaimin psorin suhteisiin ja tulee jatkuvasti kaikenlaista kivaa ulos, niin he tutkivat tätä hyvin perusteellisesti. Ja se, mitä sieltä löytyy, niin sitä löytyy interleukin 17a hyvin voimakkaasti ekspressoituneena tästä PPP:stä. Ja nythän meillä on nämä interleukin 17 vasta-aineet on tulossa. Ensimmäinen nyt tämän talven aikana saa myyntiluvan tämmöinen sekukinumabi Cosentyx kauppanimellä ja kaksi muuta myöhemmin varmaan ensi vuonna, ixekizumabi ja prodalumabi, että niistä on mielenkiintoista nähdä, että tehoisiko ne ja voisi kuvitella, että tehoisi, koska tässä taudissa on niin voimakasta interleukin 17 näkyvissä siellä ihossa. Eli kyllä sieltä voi olettaa, että sieltä jotakin uuttakin teille tulee. No niin, sitten lopuksi. Eli PP on tämmöinen krooninen aaltoileva oireva ihotauti, joka mun mielestäni voidaan lukea osaksi psoriasin tautikirjoa. Eli mun mielestäni se voidaan sanoa, että se on osa sitä psoripiiriä. Ja lääkekorvattavuussyistä, niin mä luulen, että teidän psoriliiton kannattaa pitää tätä näkökantaa esillä että pääsee nauttimaan niin kuin näistä lääkekelakorvattavuuksista siinä kuin muunkin psorin kanssa. Mutta tulevaisuudessa psorin luokittelu tulee muuttumaan, koska siinä huomioidaan sen kliinisen taudin kuva lisäksi tämä geenitausta ja nämä mekanismit, mitä näissä on. Niin kuin mä äsken vihjasin, niin ollaan menossa vähän tämmöiseen personalisoituun lääketieteeseen. Eli tällä hetkellä, jos olisi mahdollista, niin vaikean psorin kanssa kannattaisi ehdottomasti tutkia, että onko potilaalla se HLA-CV6-kudosantigeenityyppi olemassa vai ei. Jos se on, niin kannattaisi hoitaa sillä ustekinumabilla eli Stelaralla. Jos ei ole, niin kannattaisi hoitaa TNF-alfa-estäjällä, koska siitä on selvää näyttö, että teho on erilainen näissä, nämä jakautuu kahteen siltä osin. Ja
sitten käytännön ohjeisiin se tupakointi, se pitäisi aina kyllä lopettaa, että ehdottomasti kannattaa lopettaa, että tehdä kaikki mahdollinen, että se pääsee eroon. Ja nämä liitännäisarvot, nämä on hyvä pitää sekä lääkärin että itse asiassa potilaidenkin mielessä tarjota lääkäreille näitä, jos ei se muista, että jos on jotain tämmöistä suolisto-oiretta ja taustaa, ja varsinkin jos on suvussa keliakiaa, niin kannattaa tutkia vasta-aineita. Ja mikäli sieltä löytyy jotakin positiivista löydöstä, niin kannattaisi ehkä panna kokeeksi dieetti päälle, mutta tarvitsisi kokeilla varmaan vähintään puoli vuotta ennen kuin mitään johtopäätöksiä voi tehdä. Ja jos taas näitä kilpirauhassairauksia viittaavia oireita, niin sitten niitä pitää katsoa. Ja jos on niitä nielutulehduksia usein, niin se nielulisäleikkaus, japanilaiset tekee hyvin paljon sitä tämän taudin kanssa, että on sillä pois ja väittävät, että siitä on apua, mutta ei ole meillä yleistä käytäntöä eikä sitä ole kauheasti ilmeisesti tutkittu. No sitten näitä masennusasioitahan oli aika paljon siellä, että kyllä nämä kannattaa lääkärille tuoda esiin ja näissä tavallaan riittää kyllä tekemistä ja kannattaa sitä ammattiapua hankkia, jos tämmöistä on. Ja kun näitä verenpaine ja muita asioita, niin nämä valtimosairauksen riskitekijät kannattaisi kartoittaa ja hoitaa, että ne olisi syytä katsoa, että se elämä voi lyhentyä aika paljon sen takia, että jos niitä annetaan vuosikymmenet olla verenpainetta hoitamatta ja rasvat ties missä, niin huonosti siellä verisuonten kanssa käy, tulee aivohalvauksia, sydäninfarkteja ja näin poispäin. No sitten tähän paikallisen systeemishoidon, niin se sitten valitaan näyttöön perustuen vähän niin kuin otti äsken mainittujen periaatteiden mukaan. Ja se vaan täytyy sanoa, että minkään perushoitojen tai öljyn ei osoitettu olevan yhtään toista parempi. Että mitään sellaista tutkimusta ei ole, missä olisi kunnolla verrattu kahta eri voidetta ja saatu jotakin eroa niiden kanssa. Sellaisia tutkimuksia tietysti toisaalta kaivattaisiin, että joku viitisi tehdä, mutta se täytyisi olla tämmöinen kontrolloitu tutkimus. Potilas ei tiedä eikä lääkäri tiedä, että kumpaa kukakin saa ja kirjataan oireet. Se on vaan vähän vaikea, kun tämä tauti on vähän tämmöinen aaltoileva joka tapauksessa. Sen takia helposti tehdään, kun itse kokeilee jotain, että sattuu parempi vaihe, niin sitä ajatellaan, että se johtuu tästä voiteesta, vaikka olikin taudin luonnollista vaihtelua. Että sen takia täytyisi olla tämmöinen kontrolloitu tutkimus, jossa sitten nähdään että oliko tosiasiassa mitään apua. Eli tämä tässä sitten voidaan varmaan mennä sinne kysymysosioon.